alettaas ole saaris. Oika täs vähän sen tosta. Me lottee tuo konekin näköjään kiinni. Jaha, tyttö. Mene vaan, jos pääsee. Otetaan toi aira pois tosta. No nyt. Luotappas vähän sen. No niin, sieltä vaan. Hyvä, sinne pomppaa vaan. Ei ihan samalla tavalla onnistu nuo pomput kuin velimati. Ei ihan samalla tavalla. No nyt, hyvä. Tee muuta kuin hakemaan. Missä se kissa on? Mies kattomaan. No niin, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa taas heidän matkaan ja kiva kun taas klikkasit videon auki. Nyt hei, tällä kertaa tultiinkin isän kanssa tänne saareen ja tarkoitushan meidän olisi nyt löytää sitten täällä isälle ajettava ja, tai isä löytää itselleen ajettavan. Ja toivotaan, että täällä olisi nyt yksi jänis ainakin tää saaressa. Että täällä me ollaan aina tää kaus vähän niin kuin aloiteltu. Tänään on toinen päivä syyskuuta ja eilenhän me tietysti kausi aloiteltiin ja tänne oli jo tarkoitus tulla eilenä, mutta oli niin helkkarin kova tuuli, että ei viititty lähteä tuon noiton ton veneen kanssa pelleilemään tuohon. Niin mentiin sitten tuonne mantereen puolelle ja eilen oli sellainen päivä, että se otti ajon puolen tunnin haun jälkeen ja sitten se suunnilleen sen parisen tuntia pöllytti sitten jänistä ja sitten se teki hukan sitten tuolle vähän isommalle tielle ja siinä otin koiran kiinni ja lähti mökille huilaamaan ja syömään ja näin, niin se riitti meille ekalle päivälle. Mut nyt mennään jo toista päivää ja nyt päästiin tänne saareen ja kun ei tuule ja päästiin hyvin ton veneen kanssa tulemaan ja nyt vaan toivotaan, että isä löytää sitä saaresta jäniksen ja alkaa sajamaan. Sitten me seuraillaan täällä nuotiolla ja eihän siinä sen kummempaa. Mut nyt otetaan aamukahvit ja vähän aamupalaa tosiaan. Jäädään odottelemaan. No nyt on jo isä suunnilleen sen parikymmentä minuuttia varmaankin, tai 15 minuuttia, mitä nyt liian ei ollutkaan tuolla noin, ja kierrellyt tuolta saarta ja yrittänyt nyt etsiä sieltä sit jänistä, mutta ei ole vielä ainakaan löytänyt. Että nyt se menee aika tuolla hyvissä paikoissa menee, että tuolta on monta kertaa lähtenyt tuolta saaren osiosta niin jänis liikenteeseen, mutta katsotaan, että miten meidän tänä kauteen tai tänä vuonna nyt käy. Toivottavasti lähtis. Saisi vähän tuo visaki juoksennella ja saisi vähän kuntoa itselleen. Mä en oikein tiedä, mitenkä sit pitäisi syöttää. Minusta tuntuu, että se kun näkee yhden pappalankin, niin se lihoo 2 kiloa. Vaikka lenkillä käydään ja näin päin pois, niin se vaan paisuu ja lihoo, ei voi minkään. Ei voi minkään, että en tiedä mitä sille pitäisi. Mutta pääasia tietysti, että jaksaa tuo mennä, niin eihän siinä mitään. Mut onhan tää taas kuulkaa mukavaa puuhaa tää homma, kun alkoi tää metsästyskausi. Nyt pääsee noin koiratkin vähän toteuttamaan taas ittiä kesälomien jälkeen. Näin ikäisteen. Mut me varmaan tehdään sellainen homma, että nyt jos ei isä löyä tästä saaresta sitä jänistä, niin sitten viiää tuosta, tästä ei ole pitkä matka tuohon mantereen puolelle, niin viiää, tiputetaan isä sinne ja se saa lähteä sieltä hakemaan sitten jänistä ja me lähtee silloin aikaa viemään toi vene tuonne parkkiin ja sitten tullaan sitten tuonne auton kanssa tuossa vähän matkan päässä ja tarvitse pitkälle mennä, niin siinä menee sitten mökkitie ja näin ikäisteen, niin tullaan sitten sinne kattelemaan. Mut hei, nyt kun tässä ei mitään erikoista muuta tapahdu, kun alan kohta vaan syömään tuota makkaraa, niin käykääpä katsomassa, kun käytiin tuossa velimatin kanssa, niin iltalentosysteemit pyörähtämässä ja mulla on siellä eka reissulla oli tuossa toisessa päivää, koska me nyt käytiin niin kaverin kanssa, niin kaveri oli mulle siellä soutamassa ja kuvailemassa pikkasen, niin siellä tapahtui velimatin ensimmäiset sorsanoudot ja toista kertaa oli veltsu veneessäkin silloin vasta, että mut käykääpä
katsomassa, minkälainen reissu mahtoi olla silloin. Ja tosiaan eilen illastakin vähän kuvasin, kun käytiin pyörähtämässä. Niin käykää tsekkaamassa. Sitten palaudutaan tänne. Ollaan tosiaan tultiin tässä velimatin kanssa nyt ekaa kertaa tuota sorsajahtiin. Ja siellä on meidän veltsu odottamassa, että jos sorsia tulisi. Ja tultiin just äskettäin tähän. Meillä on tossa yksi kaveri on tuota pökkimästä venettä heti päin, kun itse ei oikein vielä oikein arvaa tuota noin noita airoja paljon heilutella tuolla leikatun napatyrän kanssa niin tuota. Niin onneksi kaveri pääsi lähtemään tähän iltalennolle. Ja nyt meillä olisi tosiaan tarkoitus muutama nouto saada täällä sorsastushommeleessa sitten tuolle veltsulle. Ja se on nyt oikein, no se on toista kertaa nyt veneessäkin tuo koira. Ja eipä tossa näytä mitään ongelmaa nyt olevan, että eka kertaa se on ollut mun kanssa tuolla muikkuverkoa silloin vähän pennumpaan ja näin ikäistä, ja sen jälkeen ei olla paljon veneilty. Mutta ei siinä se otti paikkansa ja näin ikäistä. Ja tuossa rannassa kävi jo pikkasen pulikoimassa tuossa veneenlaskupaikalla. Mutta ei siinä, toivotaan, että muutama sorsa tuot lentelisi ja saataisiin tiputettua vielä ne, niin katsotaan, että miten toi veltsu nyt yleensä veneestäkin sitten hyppäilee ja käykö se yleensä noutamassa. Mä otin tuossa muutaman kiven mukaan, että me ollaan kumminkin vähän heinikossa tässä näin. Ja mä nyt en halua, että se alkaa täällä näin pitkin poikin nyt sitten, jos me saadaan se tiputus, niin uiskentelemaan, että tuota, vähän pitää jeesata nyt kumminkin sitä. Että en tiedä, onko se suotavaa, mutta mä ainakin teen nyt näin. Mutta katsotaan, jos kohta tulee muutama sorsa. Näin! Hyvä! Tuo tänne! Tuo! Otatko juoten näitä kameran, niin katsotaan, että jos mä saan... Hyvä veli! Tuo tänne! Nyt yrittää jotenkin auttaa. Tänne! Hyvä poika! Hienoa! Mikä se on? Hyvä veli Matti! Siellä on toinen sorsa vielä tuolla. Yhdessä tiputettu tuolla. Hyvä! Tuo tänne tuo! Hienoa poika! Mahtavaa! Hyvä! Tuo tänne! Hienosti menee! Hyvä! Tää! Enimä! Veltsu, tää! Kato, ei tarvitse vähän painaa tuossa noin. Joo. Hyvä! Hyvä veltsu! Täällä on vielä vähän helasta. Hyvä veltsu! Hienosti poika! Mahtavaa! Paikka! Ai, noudu! Hyvä! Tuo tänne! Heitä pompa! Hoppa vaan! Noin! Hyvä veli Matti! Hienosti meni! Käyttää vähän hajuaisti. Nyt näki. Hyvä! Tuo tänne! Omasta veneen paikallaan pitäviä kuvaavia vähän hankala. Hyvä! Hieno poika! Noin, hyvä! Hyvä veli Matti, älä sinne sit tiputa. Hyvä, kiitos. Hyvä. Mahtavaa veli Matti. Hienosti mennyt. Hyvä. Nyt rauhoitu. Paikka. Hei, ei mä saa mennä. Hyvä. Tuota.
Mä takas tänne passipaikalle. Noudu. Ei huolinnut kalvetta. No, hakee vaan. Sieltä se löytyy. Hyvä! Tuo tän! Käännetään vähän. Noniin. No, toinen jalka. Noin. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Noin. Hyvä velimatti. Siinähän se on. Katoppas minkä hait. Oho, eihän meni kameran linssikin. Meni huuru. Noniin, eiköhän tää riittänyt meille tällä illalla. Tää homma, täällä enää mitään oikein näin. Vielä pauke kuuluu tuot jostain, mutta me ollaan tää kaihlikon keskellä, niin tänne ei oikein pääse toi valo loistamaan niin tuota niin hirviästä. Taitaa olla iän myötä mennyt tää näkökin hämäränäköisen verran huonoksi. Me lähtään nyt kotia päin. Hyvä Veltsu. No niin, nyt ollaan käyty vene viemässä paikoilleensa ja sitten hypätty auton kyytiin ja tultu tänne aika lähelle nyt, missä isä nyt sitten pörräilee. Ja siinä rannassa, missä sen jätin tänne mantereen puolelle, niin siitä joku 150 metriä, siinä se jonkun aikaa sellaisen pienen alueelle pyöri tuo koira, ja, mutta ei siitä ainakaan löytänyt ajettavaa. Ja nyt se siirtyi sieltä suunnilleen tänne päin joku puolisen kilsaa ja nyt tuolla noin niin 150 metriä, niin nyt saako taas sellaista pientä ympyrää siellä tekemään, että jonkunnäköistä haju voisi vaikka ollakin tuossa. Mutta toivotaan, että se jänniskohtapuoli sieltä löytyisi. Ja täällä on pikkasen enemmän tuulea, mitä vähän aikaa takaperin. Ja näyttää vähän, että vois vaikka aika sataa vettäkin. Tuot tulee aika tummia pilviä, mutta toivotaan nyt, että siltä säästytään. Mutta ei siinä. Mä otan kupin kahvia tuossa ja jäädään odottelemaan, että jos ajokohta tärähtäisi. Nyt tarvii lähteä ihan joo käppäilemään tänne metän puolelle. Tuossa on isä ollut nyt paikallaan joku sellainen kymmenkunta minuuttia. Ja se on tuota, se ei paljon siitä liiku, varmaan sellaista 2 metrin aluetta ja tököttää niin sanotusti paikallaan. Tuosta autolta on joku sellainen 150 metriä siihen matkaa. Ja nyt tässä ei auta muu kuin lähteä katsomaan, että mikä juttu. Et tollaista on nyt tuo koira ei ole ennen tehnytkään, että se jää noin pitkäksi aikaa ihan paikalleensa, että onko siellä nyt sitten jotain käynyt. Mennään katsomaan. Ei ainakaan tuota ulina ja haukku kuulu sieltä, että et ei nyt varmaan ole sellaista mitään vakavaa käynyt, mutta en tiedä, kohtahan se selviää. Ei täällä mitään. Mitäköhän tuo nyt tuo koira niin kuin duuna. Isä! Tule, lähtäis toiseen paikkaan. Lähtää. Tää se jotain möyksi. En tiedä mitä. Isä! Tule! Mennään toiseen paikkaan kokonaan. Tule! Joo, että tällaista. Jaa, kuulkaa, en tiedä mikä homma toi nyt oli nyt sitten, kun se siinä pörrässi, kun se ei siinä edes mitään näkynyt. Tekiköhän se peti itselleen vuodessa. Ei helkkari, ei voi. Ei voi, että se ei ole kumminkaan nyt niin paljon on vielä tänään tuossa mennyt. Että, mutta tästä ei ole kyllä kauaakaan, kun tuo isat loppu noin juoksut, että voiko vielä vaikuttaa, että on vähän niin kuin niin sanotut hormonit vähän vielä sekasit tuo koiran. No, mennään nyt joka tapauksessa, niin mennään tuota vielä ottaa tuo yksi paikka tuosta noin, mistä luulen, että siellä ainakin jäniksiä pitäisi olla, että
tehdään vähän tällään pitempi siirtymä tässä jo. Ja itse asiassa mä tein tässä niin toisenkin paikan tuossa. Täällä on kumminkin vielä näitä mökkiläisiä jonkun verran tuolta liikenteessä, niin se on vähän vaarallisempi paikka, niin mennään turvallisempaan paikkaan pyörähtämään. Katsotaan, että jos siellä vaikka tuo isä saisi jotain aikaa, niin se annetaan tuossa vähän sille kylmää vettä, kun päästään tuonne parkkiin ja näin. Mutta pidetään peukkuja, että jotain vähän saadaan aikaisesti. Joo, kyllähän tää nyt aika tylsää on, täytyy sanoa, että mitään ei oikein tunnu tapahtuvaa. Mutta ei se nyt tässä toisessa paikassa, tai kolmannessa paikassa, ole ollut vasta, kun sillä on joku 10-15 minuuttia. Ja nyt se on ton toisen puolen tuossa kiertänyt ihan mukavasti, mistä yleensä on aina jänis lähtenyt. Ja nyt jos se menisi vielä tän tien toiselle puolelle vielä katsomaan tuon pusikon, niin sitten olisi ihan hyvä. Ja uskoisin ja toivon, että tosta nyt ainakin sitten se ajettava löytyisi. Että se olisi jo puhua voittoa, kun saisi toi koirasen niin sen jäniksen liikenteeseen. Niin kaadolle ei nyt niin väliä, mutta kun nyt jonkun aikaa ajaisi, niin se olisi ihan ok. Mutta kuka tällaista videoa jaksaa oikein katsella, niin käykääs katsomassa. Mä käytiin tuossa velimatin kanssa, niin käytiin tuossa kasvattajalla yhteen päivään, niin vähän reenaushommissa. Ja siellä tulikin velimatille uutta juttua taas, ja kyllä täytyy sanoa, että kyllä oli sen reissun jälkeen oli kyllä veltsu, niin se oli puhki. Se oli niin puhki, kun ollaan ja voi se nukkua koko illan, ja mitä ei normaalisti tosiaankaan tee, niin kyllä toi näköjään toi aivotyöskentely tolle koiralle, niin kyllä se vetää piippuu, vaikka kumminkaan ne reenit ei nyt niin kauan kestänyt, niin, mutta kun uutta asiaa tuli koiralle, niin no, mitä minä tässä selitän, niin menkäähän katsomaan tässä välissä se ja mä tänne jään oottelemaan, että jos se ajo nyt pärähtäisi. Mitenkä tää aina jotenkin niin kuin ahdistaa kääntyä tänne talolle, missä kasvattaja asuu. Voi. Ei vain edes. Kasvattaja on mukava heppu. Mukava heppu, ei siinä mitään, mutta kyllä mä varmaan taas jotain oottia saadaan. Hienosta se on syttynyt, tietää mitä laukaus tarkoittaa nykyään. Ja... Juu. Ja tietää mitä varmistimen naksauskin tarkoittaa. Herää vaikka täydestä tunnesta. Just näin. Koira oppii paljon, niin kuin kokemusten kanssa oppii tosi paljon. Että joo. Tapahtumit sillä jossain vaiheessa on vaan niin kuin rajoittamaan vaan sen. En ole halua muuten saakaan tulee nyt kaikkea. Niin just. Niin. Vinkuu ja... Joo. Kaikkea muuta. Okei. Mä tulen vaan sen takia aletaan niinku pitää alkaa enemmän reenaamaan. Onneksi tässä on toki syksyä. No onneksi tässä on. No kyllä. Eli mitä nyt? Tässä on nyt hyvä. Tässä on hyvä. Opettelee siis. Vapaata hakua. Vapaata hakua. Tämmönen dummy täällä. Joo. Eri värisiä.
käytiin, me tonne sijoitat tässä aikaa. Joo. Pien määrätyt värit, minne sattuu oleisiksi. Joo. Nyt me tietää, että missä mustavalkoista on vaikka takalajas, niin okay. Voi pelkkiä mustavalkoisia tietää, että niin, käy ei siellä. Vaan sieltä. Niin justi, joo, selvä. Okei. Okay. Tässä minä käyn täyttämässä sen. Niin vähän pieniä ääntä ja heittelen, että näkee muutaman. Ja joo. Nyt minä tulen takas tänne ja katsotaan, mitä tapahtuu. No niin, tänne, näin te, näin te. Mä otan. Istu. Paikka. Mitä olisi näkymättömiä kasvattajia. Toivottavasti ei jätä miettiä tänne. Käveltiin aika pitkän matkan. Nyt meillä on se 10 damia tuolla. Mm. Itse käsken, tai käsky millä on, käytän itse käskyä. Mm. Tulee tänne päin, ottaa sen sen taippari otteen sen koiran. Paikka. Tuosta sen kaveri on tullut sanoa, että nyt sulla on tippunut jotain lintua. Mutta se joudut vaan laittaa sen, se tekee itse siis. Tää tekee noutajan kouluttamista niin kuin vaikeeta. Kun koiran pitäisi pystyä tekemään itsenäisesti töitä. Sitten tuo muualla pitäisi pystyä tekemään niin sun kanssa yhteydestä. Nyt tuot laittaa, katsotaan kuinka menee. Ja nyt kun näet, että se on dami suussa, siinä vaiheessa huuat sitä, hypätään näin. Joo. Sen jälkeen lopetat sen kehumisen. Okei. Saa laittaa. Joo, saa laittaa. Etsi. Nyt se hiljaksee kyllä sit laajentaa. Joo, se aika tuota, no, mitä on itse noit heitellyt, niin se aika lähellä tuot tekee tuot haku. Tätä hakuhan voi olla siis vaikka 150 metriä pitkä. Joo, joo, just näin. Joo. Tuot palanin kokkulaan tuon tänne. Meni kouhi. Pörrää. Hyvä! Tuo tänne! Hyvä! Veltsu! Hyvä! Hyvä! Koira viereen. Tänne. Laita maksin laukkuun. Sitten taas otat sen tohon viereen. Sivu. Laitat sen siitä. Tai sit siitä palaat just. Voit tulla vähän eteenpäin. Niin. Sitten taas laitat uudestaan. Et! No nyt punaiset tuolla oikeassa lajassa. Joo. Sinivalkoiset kesken ja mustavalkoiset on tuolla. Mä ihmettelin jo, että täällä niinku toista kertaa tuot. Aika tuolta vauhikkaaksi, eikö se ole kumminkin? Joo, on ihan hyvin menee. Se nyt tulee, kun punainen dami on ihan tuossa. Sano on jo dami suussa. Hyvä! Tänne näin! Tuo! Hyvä! Älä kehu enemmän. Hyvä. Kiitos. Tapaat Tamin laukkoa, kun otat koiran viereen taas. Sivuun. Etsi vaan. Ei vittu he. Häh? Joo, ei. Mitä sitten, jos se lähtee väärään suuntaan? Ei me lähde. Ai jaa, okei. Okay. Ootko varma? Ei voi lähteä taakse, mutta ei just sama.
mutta samoin polkuun kävelee. No, se vaatii kokemusta, että se löytää uusilta alueilta. Joo. Kuitenkin ensimmäinen kerta pystyt tehdä. No niinpä. Onko tossa jossain kohta? No, lähde, tosi lähde. Ja kasvattaa jo vähän auttaa. Hyvä, tuo tänne! Tämä on palaa sitten takas sinne, missä lähdet. Aijaa, okei. Okay. Sinne vaan juoksee, juoksee. Hyvä. Hei, ei pysty juoksemaan täällä navaa. Hyvä, toten. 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 Hyvä. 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 Kiitos. Okei. Okay. Anna mulle okay. Ja nyt tehdään sille. Otanko kiinni? Ota kiinni, joo. Me täytän uudestaan sen. Se löytää yhden. Joo. Se menee tonne päin. Se palauttaa sen sulle. Härnäät vähän. Heität muutaman kerran paukkuu sille. Se loppuu siihen. Elikkä paukkuheittäminen on, elikkä se tulee tähän näin, sä saat heittää ja sä saat lähteä niin ilman mitään lupaa. Niin, että vähän niin kuin leikkii. Niin, leikkii just. Sitten juoksen taakkepäin vähän ja... Joo, nyt joo. Löytyy. Joo, just näin. Hyvä. Hyvä, tänne näin. Tule! Hyvä! Hyvä! Hienosti! Hyvä! Hyvä! Tuo tänne! Tuo! Hyvä! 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 Kiitos! Ai vielä! Okei! Sori! Hyvä! Hienosti. Kato kaikki, ei muista, kun on niin huono muisto. Hyvä veli Matti. Paikka. Kun sulla ei itsekään näistä perässä satana, niin mitenkäs koira pystyy näin? Tekohan mä nytte. Me ollaan tässä jossain pellareilla. Vähän joo nyt tää. Niin. Vauhti ja alue kasvaa, mitä enemmän tiedä, niin kuin treenaattu. Vapaat hakuun. Joo. Oppii tosi nopeasti. Okei. Okay. Mutta ainakin niin meikäläisen metsästystyylisi niin kuin kaikkein yleisin. Sillä on vapaan hausen siitä haetun sen linnun. Niinpä, harvemmin sit tulee sellaista, että saat puhtaan markkinoista koiran näkijä. No harvemmin meni. Joo, se on totta. Joo, kyllä. Eli sit linjaa, että saat sen linjaa menemään sinne oikeaan suuntaan ja sen jälkeen alkaa sen koiran työ löytää se lintu sieltä. Joo. Okei. Okay. Täydellistä. Vaan tähän näin. Tähän muutama markkinaosta. Mutta markkinaosa on, että kun se tippuu, se koira näkee, mitkä menee. Ja itse käskoin haa, itse käytän sitä. Joo. No mulla on nouda. No joo, ihan siis samaa. Joo, joo. Joku käyttää koiran nimeä ja... Ai joo. Ei sillä ole kysymys. Okay. Ei ole mitään merkitystä. Vaan tähän jo. Saadaanko kiinni? No se pesee taippari, jotta jos tippuu muutama sekunti ja lasket sen. Okei. Okay. Toistan. Tänne, pelimä. Noud. Tästä nyt puhutaan ykkösmarkkerauksesta, kun me tippuu yksi. Joo. Mitä sä laitat kädellä tälleen? No niin, mä laitan. Elikkä ite en käytä kättä ollenkaan, kun mun tippuu se yksi taami sinne. Niin käsken vaan, että hae. Ah, niin just okei. Okay. Nyt jos sä laitat käyttää sit kättä, niin jossain vaiheessa alkaa menettää sen kontaktin tuohon taamiin, se alkaa katsoa sinua tälleen, että milloin hän saa lähteä. Joo. Kun et sä laita sit kättä sinne eteen hae, jos saadaan se koira tuijottamaan sit oikeaa paikkaa, mistä se tippuu. Siinä vaiheessa se onnistuu. Aivan.
Noin. Muistatko puhuttiin, että koiralla pitää olla balanssissa, pitää olla silmät ja nenä. Muistan. Heittää lyhyelle heinälle, se vahvistaa sitten silmiä. Joo. Että se oppii katsoa paikka, missä se on. Mm. Kun me heitää tuollaiseen pitkään heinään, se vahvistaa taas sitä niin nenää. Joo. Nyt heitää tuonne vähän lähemmäs tuohon, tulee tuonne heinään ja tulee tuohon korkeaan heinään. Tänne! Hyvä! Tänne näin! Tänne näin! Kato! Mitäs koiraa vaan, ota Tomi pois! Tomi pois! Joo, silität koiraa aikaan. Ja nyt näet, kun me tehtiin vastatuula. Se saa haju saa vähän kaukaa pitää. Joo. Mutta jos me käytetään siellä toisen päin, että me tehtäis puolta, se saa haju olla, koska se joutuu niinku etsimään enemmän. Nyt se on. Näetkö sekin pää ylhäällä töitä, se sai niinku ilmastottaa hajuu koko ajan. Joo. Pesää uudestaan vielä. Okei. Okay. Kato. Meinais ottaa ekaan tosta matkan varrella perhosen. Hyvä! Hienoa! Hyvä! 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 Joku mulle on sanonut tosta ennenkin. No nyt siinä näet, kun on... tehtiin se linja, tehtiin tuot hakuun, nyt muutaan markkeraa. Ensimmäinen onnistui suht hyvin. Joo. Toinen ei onnistunut. Joo. Se alkaa olemaan nyt niinkun... pää alkaa olla jäärajoilla. Nenä hävisi kokonaan, se ei niinkun niin saa enää ollenkaan niin. Joo, just näin. Ja just nyt me mennään tuonne takaisin tuonne. Otetaan se yksi tammi, ja toivotaan, että se muistaa sen paikan. No, elikkä nyt joo palauduttiin tänne ekaan mestaan, mikä... Näetään tähän samaan paikkaan, mitä on siellä. Joo. Samaa paikkaa, mistä se jo yhden damin silloin nousi ja toinen sinne jäi. Katsotaan, laitetaan sitä kamera tähän. Kiitos. Ja
heitä nyt Viso meille pikkasen. Mitä mieltä olit? Miten meni ekaks kerraks? Hakuhan meni on silleen ok. Silleen mukavaa, kun se lähti tekemään niin töitä, lähti tekemään heti sinne. Joo. Se ei heti painu 100 metriä. No niin just, joo. Joo. Katsotaan, jos me saa lomelikkoon pois, jos Sami, mitä se on. Niin kun... Nehän juoksee saman tien tonne 300 metriä. Niin. Aivan. Joo. Ekaks kerraks ihan hyvin. No niin, hienoa. Hyvä veltsu. Pitää tilata näitä tällaisia Tamino 10 kappaletta eri kopia. Aha. Minä olen sulle puhelinnumeron Laihon Pekalta tilataa tuolta. PLK-ta tarvitsee, tilataan sulle näin. No niin. Okei, okay. Selvä. Hei, älä, ei. Ei koira. Pelimatilta jäi sinne. Sieltä 10 me vietiin sieltä. Monta sulla on siinä omassa laukussa? No, mulla täällä on vissiin kun 2. Meillä on niinku 4 jäljellä siis. Niin, niin. Nyt koira laittaa se. Okei. Okay. Se hakuu niin kauan aikaa, kun se löytää siis sieltä. Niin, juu juu. Jo kävi tosiaan viemässä velimatin tuohon autoon ja annoi vähän juomista silleen. Ja sitten ajattelin, että Miso on heittänyt tuota tuolle koiralle, niin tuohon vaan ihan muuten vaan jonkun damiin. Ja jumalauta, sähän menee hakemaan niitä veltsun dameja tuolta. Ja aika kaukaa. No sieltä tulee koira. Damisuussa. Jep jep. On ne aivan mielettömiä nämä koirat, kun ne saa niin kuin toimii. No joo. Häh? Onhan ne. Onhan ne. On paljon hienompaa se on, kun se hakee sen haapakon sieltä vedestä. Onhan se, mutta tuota... Joo, mut... Täällähän se reeni kumminkin lähtee. No reeni tehdään. Ne. Verkku. Sorsahimo. Nonni, selvä. Elikkä yksinne vielä sit jätettiin joo. Muille koirille. Joo, se jätettiin yksin. Nonni, selvä. Hyvä, kiitoksia taas Miso tästä ei, reenistä. Ja ei mitään. Katsellaan sitten taas seuraavaa, mitä keksit meidän päämenoksi. Joo. Ei ollut nyt... Tänään isätytön päivä, juu, että hyvin se siellä haki, mut terve, terve. Eikö löytynyt nyt mitään? Voi perkule sentä. No ei muuta kuin yritetään seuraavalla kerralla sit uudestaan. Tällaisiinhän nää välillä metästyspäivät on, että. Mut tääkin on nyt käytävä. Nää tällaiset päivät niin sanotusti läpittejä. Ootellaan parempia reissua sitten. Mut ei siinä sen kummempaa, hei. Kiva kun kattelit. Videon loppuun ja tulihan tossa nyt vähän nyt tuot velimatin systeemiä käytyy läpi ja tän tällaista ja toivotaan nyt, että seuraava jänisreissu, niin siellä saadaan jotain vähän niin kuin aikaiseksikin, että mut koiralla kunto kasvaa ja näin ikäisteen, niin eihän siinä mitään. Mut hei, palataan seuraavalla kerralla asiaan ja minusta tuntuu näin näppäimille, että voisi olla melkein kyyhkyjahtia tai sorsajahtia, mut katsotaan. Se on moro.